Nimeni on Rolf Jansson ja on toiminut Aspon toimitusjohtajana viimeiset kolme vuotta. Esitän teille yhteenvedon Aspon liiketoimintastrategioista, taloudellisesta ambitiosta ja Aspon visiosta. Aspon aktiivinen teollinen omistaja, joka pitkäjänteisesti ja vastuullisesti keittää liiketoimintansa. Jokaisen liiketoiminnan tavoite olla markkinajohtaja ja edelläkävijä vastuullisuudessa. Meillä on pitkä historia yli 90 vuoden tausta ja vuonna 1999 ASPO listattiin Helsingin pörssiin. Meidän taloudelliset tavoitteet on 8 prosentin EBITA, vähintään 5-10 prosentin kasvu vuositasolla ja pääoman tuotto yli 20 prosenttia ja nettovelka jaettuna käyttökahteella alle kolmen. Me ollaan myyty joitakin meidän liiketoimintoja. Tänä päivänä meidän portfolioon kuuluu kolme liiketoimintaa. ESL Shipping, Itämeren alueella toimiva varustama kuljettaa kuivarahteja. Telko, joka toimii kemikaalien muovien ja voiteluaineiden aineiden arvoketjussa ja, ja leipurin, joka palvelee leipomoja ja elintarviketeollisuutta raaka-aineilla. Jos katsoo meidän liiketoimintastrategioita, niin me ollaan hyvin systemaattisesti niitä toteuttaneet viimeisen kolmen vuoden aikana. Ja oikeastaan se tekeminen, mitä ollaan tehty ihan viimeisen vuoden ja viimeisen kolmen vuoden aikana, se on erittäin hyvä kuvaus näistä liiketoimintastrategioista. Jos aloittaa ESLstä, niin ESLn strategia on se, että se tukee pohjoismaista teollisuutta vihreässä siirtymässä investoimalla ympäristöystävällisiin ja fossiilivapaisiin merikuljetuksiin jos katsoo, mitä ESL on saanut aikaiseksi, niin viimeisen kolmen vuoden aikana on investoitu 12 sähköhybridialukseen. Kaksi niistä on jo liikenteessä täällä Itämeren alueella ja kolmas on, on tulossa vielä syyskuun loppuun mennessä. Me ollaan myös muutettu ESL-omistusrakennetta. OP, Infra ja VARMA ovat tulleet mukaan omistamaan ESL 21 prosentin osuudella ja sitä kautta pääomittaneet ESL 45 miljoonalla eurolla. Meillä on myös myyty ei-avainliiketoimintaa kaksi Supramax-laivaa. Ja tämä omistusrakennemuutos ja nämä myynnit, niin se mahdollistaa sen, että me pystymme vielä investoimaan sitten tulevaisuudessa tällaisiin niinku vihreisiin handysize-laivoihin, mitä tällä hetkellä suunnitellaan. Jos katsoo telkon niin tämä on compounder strategia, tarkoittaa, että meillä on organisen kasvun lisäksi tehdään yritysostoja ja niitä on tehty viimeisen kolmen vuoden aikana seitsemän kappaletta. Ihan tämän vuoden puolella me ollaan laajennettu Ranskaan, Benelux-maihin, Saksaan ja sitten tehtiin erittäin merkittävä yritysosto Ruotsiin, Swedhandling. Ja hyvä esimerkki telkon osalta merkittävä siirtymästä idästä länteen, jolloin me menetettiin noin 70 miljoonaa euroa liikevaihtoa Venäjällä ja, me ollaan toisaalta kasvettu huomattavasti enemmän länsimaissa. Ja tämä pätee myös Leipuriniin Leipurin menetti 25 miljoonaa euroa liikevaihtoa Venäjällä ja Leipurin on ostanut Kobian ja Kebelkon Ruotsista ja sitä kautta saanut 60 miljoonaa euroa uutta liikevaihtoa. Ja Leipurin strategia on nimenomaan se, että tavoitteena on parantaa kannattavuutta, palvella toimittajia Pohjois-Euroopassa. Ja jos katsoo vaikka Q2-tulosta, niin Leipurin teki jo yli 4 prosentin ebit että kehitys on hyvään suuntaan. Leipurin on myös fokussoinut liiketoimintansa myymällä vulkanukseen näitä koneliiketoimintoja ja, ja kiinteistöjä. Jos sitten katsoo Aspon tuloksentekokykyä, Vuodet 2021 ja 2022 olivat erinomaisia vuosia Aspolle. 2023 markkina oli huomattavasti haastavampi. Se koski telkoa, missä markkinahinnat oli laskussa. Se koski myös ESL, missä tämä spottimarkkinakysyntä oli verrattain heikkoa. Jos sitten katsoo tätä vuotta, niin ensimmäinen vuosipuolisko on myös ollut jossain määrin haastava. Me, meillä oli poliittisia lakkoja, meillä oli erittäin vaikea jäätilanne. Nämä molemmat asiat vaikutti etenkin ESLn tulokseen. Ja sen lisäksi, kun Telko on yritysostoja, niin on verrattain merkittävät kustannukset niihin liittyen. Me tehtiin ensimmäisen vuosipuoliskon aikana reilu 12 miljoonaa euroa ebitaata, ja nämä luettelemani haasteet, niiden vaikutus oli vajaa 8 miljoonaa euroa, niin ilman niitä oltaisiin tehty noin 20 miljoonaa euroa. Meidän ohjeistus tälle vuodelle on tehdään yli 32 miljoonaa euroa ebitaata, ja se perustuu muutamaan asiaan. Jos vertaa viime vuoteen, me, me saadaan näitä sähköhybridialuksia enemmän käyttöömme. Se tekee hyvää tuloksentekokyvyllä. Me saadaan tuloja jo tehdyistä yritysostoista. Vaikuttaa myös erittäin positiivisesti. Ja Sitten meillä on ympärikonsernia. Meillä on paljon ää, erilaisia kehittämishankkeita, millä parannetaan tulosta. Ohjeistus ei oleta juurikaan tukea markkinoilta, että markkinaelpiminen talouskehitys makrotasolla on siirtynyt hivenen eteenpäin. Jos vielä kommentoi näkymiä liiketoimintakohtaisesti, niin ESL ja nyt nimenomaan loppuvuotta terästollisuus verrataan hyvä kysyntä metsäteollisuus elpyy hitaasti. Ja mikä on tyypillistä ESL on se, että nämä kesän kuukaudet niin on hiljaisempaa ja kun mennään syksyä kohti, niin kysyntä myös elpyy. Jos katsoo telkoa, niin kysyntä on ollut verrattain heikkoa. Markkinahintataso on pysynyt vakaana huomattavasti alemmalla tasolla verrattuna viime vuoteen. Ja tässäkin me nähdään sellaista hidasta elpymistä sekä kysynnästä että, että hinnat, markkinahintatasossa. tasossa. Se, mikä parantaa tulosta, on myös se, että nyt kun ollaan ostettu paljon yritysostoja ensimmäisen vuosipuoliskon aikana, niin meillä tulee olemaan vähemmän M&A-kustannuksia loppuvuonna, kun keskitymme siihen, että integroidaan jo ostetut yritykset. Leipurinin tilanne on se, että deflaatio vaikuttaa negatiivisesti liikevaihdon kehitykseen ja sen lisäksi me vetäydymme tietyistä niin bulkkituotteista, keskitymme enemmän lisäarvotuotteisiin ja sitä kautta ää, liikevaihto jossain määrin supistuu. Se meidän iso mahdollisuus on se, että laajennutaan elintarviketeollisuuteen leipomoiden ulkopuolella, missä on meillä pieni markkinaosuus ja valtava, valtavat mahdollisuudet. Jos sitten mennään tähän Aspon ambitioon, niin käytännössä haluamme kaksinkertaistaa meidän liikevaihdon vuoteen 2028 mennessä. Tavoitellaan miljardi euroa liikevaihtoa ja kuten sanoin, EBITA-tavoite on 8 prosenttia. Nämä tavoitteet saavutetaan sillä, että me tehdään yritysostoja, tehdään yritysostoja, jotka ovat kannattavia yrityksiä, me investoidaan laivoihin, varmistetaan, että näiden investointihankkeiden pääoman tuotto ylittää sen 20 prosenttia ja sen lisäksi meillä on organista kasvua. Tuloksen tekokyky vaatii myös sen, että me keskitytään niihin markkinasegmentteihin, jotka ovat meille mielenkiintoisia. Siis esimerkiksi telko- ja leipurin puolella nimenomaan teknisiin lisäarvotuotteisiin ja ESLn osalta tähän Coaster- ja hand liiketoimintaan. Me ollaan jo otettu merkittäviä askeleita kohti tätä tavoitetta. Nämä sähköhybridialukset tulevat tuottamaan noin 15 miljoonaa euroa käyttökatetta vuodesta 2027 lähtien, jos katsoo niitä yritysostoja, mitä ollaan tehty tämän vuoden aikana, yhteensä noin 100 miljoonaa euroa liikevaihtoa niin run tasolla sekin auttaa meitä pääsemään tavoitteisiin. Ja, ja jokainen liiketoiminta panustaa ää, kasvuun, mutta yhtä lailla erityisesti kannattavuuteen. E, mitä tämä sitten vaatii meiltä, niin meidän arvion mukaan tämä vaatii investointeja suuruusluokka 350-400 miljoonaa euroa seuraavan neljän vuoden aikana. Ja tässä on mukana jo ne yritysostot, mitä ollaan tehty viimeisen kuukausien aikana ja, ja ne commitmentit, mitä meillä on sähköhybriidi-aluksissa, mitä on jo tehty. Tämä CAPEX-suuruusluokka on se, että se jakantuu noin kahti yritysostojen ja laivainvestointejen välillä. Ja muun mm. muassa tämä Green hand investointi mistä mainitsin, niin meidän arvio on se, että se tulee olemaan yli 150 miljoonaa euroa. Meidän ylläpitoinvestoinnit ovat verrattain pienet, mitä sitä mahdollistaa sen, että investoidaan kasvuun. Ja miten me tämä kaikkea rahoitetaan, totta kai se vaatii sen, että liiketoiminnat tekee hyvää tulosta, hyvää kassavirtaa ja sen lisäksi nettovelkaa ja yhtä lailla mahdolliset rakenteelliset muutokset. Näitä me ollaan jo tehty, siis muun muassa Supramax-laivojen myynti tai se, että me otettiin vähemmistöomistajan mukaan tuohon ESL. Aspon visio on myös se, että me muodostetaan kaksi erillistä yritystä Asposta seuraavien vuosien aikana. Aspo Infra, johon kuuluu ESL Shipping, se, se tota, sen liiketoimintamalli, mitä kuvastaa sitä, että on, on että tase on painava, tehdään merkittäviä CAPEX-investointeja, on hieno lainanottokyky ja, ja myös tällainen niin infraprofiili, mikä mahdollistaa sen, että on vakaat tuotot. Toinen muodostettava yritys on Aspo Pounder, johon kuuluu telko ja leipurin. Se keskittyy kasvuun, ei pelkästään organiseen kasvuun, vaan myös yritysostoihin. Ja sillä on erittäin kevyt tase ja sitä kautta erittäin hyvä tuotto. Miksi näin? Syy on se, että jos analysoi näiden yritysten liiketoimintamallia, niin ne eroavat toisista aivan merkittävästi. Siis painavat kapeksi investoinnit verrattuna hyvin kevyeseen taseeseen. Jos vaikka miettii aika jännettä, laivan elinikä on 25 plus vuotta ja telkon ja leipurin varasto kiertää muutamassa viikossa. Myös vastuullisuusnäkökulmasta on merkittäviä eroa näiden yritysten välillä. ESL investoi fossiilivapaisiin ympäristöystävällisiin laivoihin ja keskittyvät siihen, että oma toiminta on mahdollisimman ympäristöystävällinen. Tämä ei riitä telkolle ja leipurille sen takia, että se oma rooli arvoketjussa on niin pieni, niin nämä yritykset ne keskittyvät siihen, että katsovat sen koko arvoketjun ihan tuotannosta lähtien ja sitten asiakkaaseen asti. Ja mitä tämä sitten tarkoittaa, sitä tullaan analysoimaan seuraavien vuosien aikana. Se voi tarkoittaa sitä, että me myydään jonkun yrityksen kokonaan tai osan siitä. Se voi tarkoittaa jakautumista, se voi tarkoittaa IPOa. Ja mikä on sitten paras aikataulu, niin se riippuu siitä meidän tuloksentekokyvystä, milloin on riittävästi evidenssiä siitä meidän strategian toteuttamisesta ja luonnollisesti myös markkinasta. Ja tässä on meillä lähtökohta vahvasti se, että haluamme luoda lisäarvoa osakkeenomistajille. Vaikka tämä on merkittävä transformaatio, niin liiketoiminnat keskittyvät siihen, että tekevät tulosta ja toteuttavat sitä heidän strategiaa ja ASPO-tasolla sitten johdetaan tätä transformaatiota. Kiitos. Kiitos Rolf, tervetuloa, seuraamme. Tervetuloa. Kiitos. Kerroit tosissaan tuossa esityksessä nyt, että, että tuota ASPO-infra ja ASPO-compounder Compounder ovat nämä teidän niin kuin liiketoimintayksikkönä jatkossa, niin tota, tarkoittaako tämä nyt sitä, että monialayhtiöiden aikakausi on ohi teidänkin näkökulmastanne? Kyllä, se tarkoittaa sitä, että kuten totesin, että visio on se, että me muodostetaan asposta kaksi erillistä yhtiötä, ja se on nimenomaan tämä Aspo Infra ja sitten Aspo Compounder. Ja ehkä vielä lisään siihen, että tämä monialayhtiö mun mielestä ei oikein kuvaa enää Aspoa, että tämä on enemmän aktiivinen teollinen omistaja, joka on mukana luomassa lisäarvoa näissä liiketoiminnoissa. Joo. Millä aikataululla tämä, tämä, tämä jakaantuminen tapahtuu? Me ollaan todettu, että ennen kuin ASPO täyttää 100 vuotta, siis ennen vuotta 2029. Okei, eli se tapahtuu, niin, tapahtuu mutta jos ajattelet, että teillä on vuoteen 2028 tämä yhden miljardin liikevaihtotavoite, eli kaksinkertaistaminen, että nämä tehdään jotenkin yhtä aikaa vai? Mitenhän se menee? No, ne, ne on kyllä erillään toisistaan, että se talouden ambitio se koskee vuotta 2008, mutta, mutta sitten tehdään erillinen analyysi siitä, että, että mikä on se tapa muodostaa kaksi yritystä ja mikä on se paras aikataulu. Joo. Tota, tulisi tosissaan Aspo Infra, niin eikö tämä ESL-brändi tota, itsessään niin kuin riitä? Että miksi se pitää tu nimit, nimetä uudelleen? No toi on ehkä enemmän, niinku, että et vaan haluamme havainnollistaa sen, että et on niinku infrasijoituksesta kyse. Siis tarkoittaa sitä, että pyrimme siihen, että kyseinen yritys tekee niinku mahdollisimman tasaista tulosta. Ja, ja tästä oli hyvä esimerkki se, että me myytiin ne Supramax-laivat, jotka enemmän toimivat tällaiset niinku spot-markkinalla. Ja, ja koko muu liiketoiminto on sitä, että meillä on pitkät asiakassopimukset ja sitä kautta niin kuin paljon vakaampaa tuottoa. Eli mahdollista, mahdollista ol, oli se, että siihen infraan tulisi jotain muutakin infrabisnestä. Tai tähän. No en halua sulkea pois mitään vaihtoehtoa, mutta kyllä tosiaan on se, että jos katsoo niin kuin Aspon tavoitteita tällä hetkellä, se on se, että me investoidaan nykyisiin liiketoimintoihin. Että kaikilla on niin selkeä strategia ja tarvitsevat pääomia siihen strategian toteuttamiseen. Mm -hmm. No, sä olit ennen Aspoa VRN toimitusjohtajana, niin voisiko raiden liikenne sopia jotenkin tähän kuvioon? No mitään ei kannata sulkea pois, mutta en, en, kuten, kuten totesin, niin, niin meidän pääfokus on se, että me kehitetään nykyisiä liiketoimintoja. Että käytännössä tämä niin kuin Venäjä Exithan meille maksoi jonkun verran, ja siinä vaiheessa me todettiin, että hei, nyt kannattaa keskittyä niihin olemassa oleviin liiketoimintoihin, vaikka ennen sitä meillä oli enemmän pöydällä myös se, että arvioitiin mahdollisia uusia liiketoimintoja. Mm. Joo, tota, yleisöltä tämmöinen kysymys, niin eikö kuitenkin Compounderiin kuulu, että ostetaan uusia firmoja, niin joko teillä on pöydällä ehkä semmoisia haaveita, että mihin niin kuin yhtiön osaa niitä uusia voitaisiin sitten ostaa ja milloin seuraavista kaupoista voitaisiin kuulla? No, no tämä meidän compounder-strategia, se käytännössä keskittyy nimenomaan tähän telkoon ja, ja, leipuriin ja me ollaan viimeisen kolmen vuoden aikana tehty yhdeksän yritysostoa, niin näkisin, että, että niitä tulee lisää, eikä niinkään, että investoidaan täysin uusiin liiketoimintoihin. Joo, ne aika erilaisia nämä teidän tota, kaikki liiketoiminnot kuitenkin keskenään, niin tota, osaatko se arvioida, että missä niistä on tämmöinen niin kuin, pisimmän aikavälin suurin kasvupotentiaali? Kyllä mä näkisin, että toi telko on niin kuin, kasvun näkökulmasta erityisen mielenkiintoinen, että telko toimii alalla, joka on erittäin fragmentoitunut. Ää, siellä on erittäin paljon ostettavia yrityksiä. Sen lisäksi organinenkin kasvu on verrattain vahvaa, sellainen kuin 4-5 prosenttia. Niin ehkä Telkon on paras esimerkki. Kun pilkkoo sitä meidän taloudellista ambitiota, niin tavoitteena Telkon osalta on, siis 2023 Telkon liikevaihto oli 210 miljoonaa euroa ja 2028 yli 500 miljoonaa euroa tavoite, niin suurin osa kasvusta tulisi Telkosta. Aivan. Miten tosissaan kunnianhimoisia tavoitteita teillä on, että te investoisitte 400 miljoonaa euroa neljän vuoden aikana, mutta teillä on jonkun verran velkaakin nyt, niin mistä rahat tämmöisiin investointeihin? Joo, ka kaikki kaikessa on se, että me tehdään tulosta ja, ja sitä kautta on mahdollisuus investoida, mutta sitä me ollaan jo tehty joitakin liikkeitä. Mainitsin sen, että meillä on vähemmistösijoittaja ESL, meillä on myyty joitakin assetteja ja sitä kautta Oikeastaan paljonkin vahvistettu meidän taas, että tällä hetkellä meidän nettovelka kautta käyttökate on niin kuin kakkosen tasolla, niin siinä on myös mahdollisuus vielä ottaa lisää velkaa. Joo. Joo, täällä pohdittiin myös tämmöistä, että vaikuttaako tuo korkojen lasku teihin ja sanoit, että velkaa on paljon, niin onko siitä sitten iloa teille yhtiönä? E erittäin hyvä nosto, niin me, mehän maksetaan, meidän korko- tai rahoituskustannukset on vuositasolla yli 10 miljoonaa euroa, niin toihan helpottaa ehdottomasti meidän tilannetta ihan niin kuin kassavirtamielessä, mutta sen lisäksi toivon, että korkojen laskuista tulisi niin kuin enemmän kysyntää ää, perusteollisuudelle ja, ja, rakentamisessa ja näin, niin se, se on meille merkittävä mahdollisuus. Mm. Miten, tota, minkälainen tapa teillä on integroida näitä yhtiöitä vai jätättekö te ne itsenäiseksi, että ostatte ja jätätte? E, kun kyseessä on niin telkon yritysostoja tai leipurin yritysostoja, niin me integroidaan niitä, mutta mut sanotaan kuitenkin niin pehmeällä kädellä. Et jos vaikka ottaa esimerkkejä nämä leipurin yritysostot, niin ne, ne on erittäin niin kuin positiivisia nämä synergiat, että käytännössä on sitä, että me myydään yli, maarajojen äh, laajennutaan äh, toimittajilla, palvellaan toimittajia useammassa maassa tai esimerkiksi Kebelkon osalta, joka myy niinku teknisiä tuotteita, niin se mahdollistaa sit sen, että me myydään Kebelkon tuotteita laajemmin Ruotsissa ja laajemmin su äh, Suomessa, jolloin integroidaan ehdottomasti, mutta luonteeltaan synergiat on hyvin positiivisia. Miten teitä voisi verrata, täällä aikaisemmin tällä viikolla esiintyi Relais, joka on sarjayhdistelijä, niin onko teillä aikeassa mennä samanlaiseen toimintamalliin vai miten se poikkeaisi sitten? No minun on vaikea kommentoida Relaisen toimintamallia, mutta siis meidän toimintamalli on se, että Tehdään yritysostoja nyky, nykyisille liiketoiminnoille ja, ja sitten me integroidaan niitä, niitä liiketoiminta, mitä me ostetaan. Joskus meillä on tällaisia niin earnout-mekanismeja, mikä vähän rauhoittaa sitä integrointivauhtia, mutta toisaalta sitoo sen niin kuin myyjän ja sen yrityksen meidän tavoitteisiin. Mm. Tota, teillä on ESL-sipingin osalta tämmöinen pooling-malli niin tota, mitä se käytännössä mitä sijoittajan pitäisi ymmärtää siitä Joo hy hyvä että nostettiin esille niin, niin se pooling mallihan keventää meidän tarvetta rahoittaa näitä si investointeja nimenomaan näissä sähköhybridilaivainvestoinnissa, investoinneissa niin se, se kokonaisuus oli suuruusluokka 150 miljoonaa euroa, mutta meidän osuus siitä oli vain puolet. Jolloin käytännössä me ollaan kerätty ulkopuolisia sijoittajia, jotka ostavat puolet niistä laivoista, kuusi kappaletta. Me kuitenkin huolehditaan laivoina hankinnasta, operoinnista, kaupallisista suhteista ja sitten he saavat tuottoa investoimilleen rahoilleen vastinetta vastaan. Mm. Eikö se ole aika, aika, kallista, kun joka tapauksessa pitää omistaa tällaisia isoja laivoja? Että teiltä on kysyttykin monesti, että miksi että vaan myy niitä ja sitten vaikka vuokraa tai näin. Että keventäisitte sillä tavalla sitä vastuuta niiden omistamisesta. Mitä sä vastaat tähän? Joo, meillä me on Tällä hetkellä noin 42 laivaa, josta suuruusluokka, onko se on se 15-17 on aikarahdattuja siis vuokra, vuokrattuja laivoja. Niin mä, mä uskon siihen, että pitää olla sekä että vuokrattuja laivoja, poolattuja laivoja, omistettuja laivoja. Et se ongelma on se, että jos on pelkästään vuokrattuja laivoja, niin silloin helposti laatu kärsii. Et silloin kun markkina on, markkinassa on paljon kysyntää, niin yhtäkkiä huomaat, että sä et saa mistään riittävästi niitä laivoja, jolloin sen takia ää, on erittäin tärkeää meille, että me pystytään palvelemaan pohjoismaista teollisuutta kaikissa tilanteissa. Yeah. Onko se, Henri kysymyksiä? Tota, vielä yhden voisi kysyä. Eli osinko totta kai aina kiinnostaa yksityissijoittajia, niin tota, jos teillä on tavoitteena ostaa tosiaan lisää yhtiöitä jossain välissä, niin vaikuttaako teidän kyky maksaa osinkoa ja milloin tuo teidän osingonmaksajaprofiilisten on tulevaisuudessa? Jos katsoo historiaa, me ollaan maksettu noin 5 prosenttia osinkoa keskimäärin. Jos katsoo tulevaa, niin me ollaan todettua, että maksamme enintään 50 prosenttia osinkoa nettotuloksesta. Ja se on kyllä näin, että me arvioidaan myös näitä meidän strategisia hankkeita. Ja jos on yritysostoja, niin haluamme niillekin jättää, jättää tilaa, jolloin kehitetään myös sitä meidän kassavirtaa, kykyä, kykyä luoda kassavirtaa, ei pelkästään tuijoteta osinkoja. Tämä tarkoittaa toivottavasti sitä, että on, on pystyy sitä kautta vaikuttamaan myös osakekurssiin. Mutta osinko on edelleen meille tärkeää kylläkin. Tuota, yri, yritysostoja on tehty nyt telkon ja leipurin osalta aktiivisestikin, mutta logistiikan puolella ei ole ollut yritysostoja. Miksi? No, me, me, ostettiin joitakin vuosia sitten ennen mun aikaa ruotsalaisen varustamon a 2 ja, ja tota, sitä kautta me laajennuttiin handysize-laivoista myös pienempiin coaster-laivoihin. Se, se tota, yritysostojen logiikka toimii mielestäni paremmin telkon ja leipurin osalta. Ja, ja siis esimerkkinä siitä, että jos, sulla on olemassa olevat myyntikanavat ja saat lisää tuotteita niihin, niin ne synergiat on aivan valtavat. Ja ESLn puolella se tarkoittaa enemmänkin sitä, että laajennutaan uusille markkinoille. Ni, niin, ja, ja, siinä on vielä ESLn osalta sellainen haasteet kun me ollaan siinä vihreässä siirtymässä, me halutaan investoida mahdollisimman uusiin fossiilivapaisiin laivoihin, niin jos sä teet yritysostoja, niin helposti sä saat sitä niin kuin vanhaa teknologiaa, joka ei ole meidän strategian mukaista. No mitkä ne uudet markkinat sitten ESLn osalta on? No ne, ne uudet markkinat, siis käytännössä me ollaan laskettua, että ESLn markkina kaksinkertaistuu seuraavan kymmenen vuoden aikana, ja se, se on nimenomaan pohjoismainen teollisuus, joka teräsyhtiöt, jotka investoivat uuteen tuotantoon, ympäristöystävälliseen tuotantoon, jopa fossiilivapaaseen tuotantoon, yhtä lailla metsäyhtiöt ja, ja si siinä on se meidän mahdollisuus, että me jos investoit kymmeniä miljardeja siihen tuotantoon, niin haluat myös, että merikuljetukset ovat ympäristöystävällisiä fossiilivapaita ja si siihen tota markkinasegmenttiin me halutaan investoida. Puhuit tuossa myös kansainvälisestä siirtymisestä, koska Itä-Sakkas itä niin, niin kovasti eikä todennäköisesti paluuta ole ainakaan tässä lähitulevaisuudessa. Niin mikä on kansainvälisesti mielenkiintoisia alueita teille? Pohjoismaat vastasit jo. Joo, lähinnä Eurooppa, Pohjoismaat erityisesti. Se, mikä meillä on mielenkiintoinen track record tällä hetkellä, on se, että kaikki meidän liiketoiminnat ovat ostaneet merkittävän yrityksen Ruotsista. Leipurin Kobia, ESL, Etybiet, ja nyt telkos niin Ruotsista on tullut meidän suurin markkina, jos mittaa liikevaihdolla. Joo. Ja ilmeisesti myös Baltia on jollakin tasolla mukana. Baltia on myös mukana ja, ja oikeastaan koko Länsi-Eurooppa. Me ollaan laajennettu ihan tämän vuoden aikana Saksaan ranskaan maihin, norjakin erittäin mielenkiintoinen markkina. Joo. Viimeinen nopea kysymys: mitkä on teidän kilpailu eduhtu? Vähän niin kuin riippuen liiketoiminnasta, niin mä sanon että telkon ja leipurin osalta se on tällainen ymmärrys tuotteista ja siitä, mitä asiakas haluaa, tarvitsee, ja se kyky yhdistää sen toimittajan ja asiakkaan. ESLn puolella nämä pitkät asiakassuhteet yhdistettynä siihen meidän niin kuin, teknologiaosaamiseen, että, että minkälaisilla laivoilla on tehokasta kuljettaa asiakkaiden tarpeita. Kiitos. Selvä. Kiitos paljon, Rolf Jansson. Kiitos. ja kiitos, Aspo.